No joo, mä oon tässä nyt lähdössä asiakkaalle ja mulla on sellaisia pikkusalaisia kikkoja. Täällä mulla on hammasharja, mulla on juslakka, me käytän tätä se tuoksuja. On hirveän tärkeää tässä laittaa niin kuin oikein kunnolla, että se tosiaan niin kuin näyttää sillä lailla ja ei mitään. Ja tosiaan kuteet kunnossa ja siitä ei muuta kuin näytölle ja pari nappia huuleen, niin kyllä se siitä lähtee. Joo, kyllä se tästä lähtee, hyvä fiilis ja päästään näytölle, päästään tekemään vähän kauppoja ja kyllä se siitä.